Joo, ajattelin vaan tulla kertoa, että Ransu on tosiaan nyt kipeänä. Flunssa iski, kun piti tuolla sitten lepiksessä, tietenkin saunan jälkeen mennä pyllypaljaana istumaan sinne lumihankeen ja pyörii muutenkin siis siellä unasilleen, että niin, juuri näin. Mutta joo, nyt on sen verran huono, tai siis väsynyt olo ja kipeä olo muutenkin, että mä en pysty tosta vaan tekemään noita joulukalenterivideoita, mutta älkää peläkkö. Kyllä ne tässä alkaa, ja kyllä niitä kerkee muutama ennen kuin se viimeinen jakso tulee, mutta nyt on vaan käynyt näin, millekään ei voi mitään, että mä en ole vaan siinä kunnossa, että mä jaksaisin nyt oikeasti mitään. Mutta ei siinä, tässä niin kun, kyllä yritän teille huomiseksi saada jotain lepiksestä video, jos mä en saan, koska tämä olotila on vaan tässä pahentunut, kun mä oon huilannut. Ja muutenkin on tullut lepiksessä nukuttuu niin vitun vähän ja tälleen, niin se on oikeesti mä oon ihan vitun väsynyt. Mut joo, täällä on oikeesti pimeä, kun mä yritän nukkua ja kattanut Netflixissä, kun sinne on tullut Supernaturalista ykkösessä kutosajan tuottari ja sitten toi Silent Hillin uusi leffa, mutta mä en vittu edes keskittynyt siihen ja mä oon nukahtanut. Nyt tuossa on pyöri just lopputekstit. Mut joo, tällä se kuuluu Ransulle. Nähdään oikeesti toivottavasti pian. See you later, alligator, ja jotenkin sinne päin. Ei mitään. Oh, moro.